tú. ¡Perkele! ¡Uy, Satana! Joo, ei jaksa kattoo sun naamaa. Jumalauta!
lauta! Painu helvettiin. Haista vittu!
Haista paska. Jaha, etkö sinäkin turruttamaan sun pääs, että unohtuu hetkeksi, mitenkä kaahea paikka tämä muolima loppujen lopuksi on. Tervetuloa te! Eikö sinäkin se palvelu? No mitä helvettiä? Vittujen kevää! Ei vittujen kevää! Ei mitään ja mitään. Kene rahoi. Se on kanssa. Se on näitte. Ei oo kyllä minun mielestä ennen mitään. Haista poika ite. Ei vittujen kevää! Ei voida. Se on sairaan pari. Olet kyllä yks tyrvä syy. Vittu! Voi saatana! Me vittu! Vittujen kevää!